Tervetuloa tähän Bloom-esityksen toiseen osaan. Äsken käsiteltiin Bloomin taksonomiaa ja nyt otetaan tarkasteluun sen pohjalta rakennettu suunnittelutyökalu. Nykyään mobiiliappien käyttö on jäänyt vähän vähemmälle. Verkkopohjaiset sovellukset, kuten ThingLink, Seppo-peli tai vaikka Microsoftin työkalut, kuten Whiteboard, Sway ja Forms, ne tarjoaa todella monipuolisia mahdollisuuksia suunnitella oppimistehtäviä, jotka aktivoivat eri ajattelun tasoja. Näiden avulla voidaan luoda interaktiivisia ja osallistavia tehtäviä, jotka edistävät oppimista ja tekevät siitä mielekästä. Samahan koskee oppimisalustojen erilaisia aktiviteettivalintoja. Usein nämä sovellukset on niin laajoja ja joustavia, että ei ole aina helppo nähdä, mitä itse asiassa ollaan tekemässä tai mitä ajattelun alueita ollaan kehittämässä. Eli kyse on enemmänkin siitä, miten opettaja suunnittelee sen tehtävän ja miten hän ohjeistaa toteuttamaan oppimistavoitteiden mukaisesti. Tämä kuvassa on näkyvä on suunnittelutyökalu, Excel-taulukko, noin niin kuin yksinkertaisesti sanottuna, ja taulukot tietysti jakavat ihmiset niihin, jotka kokevat ne tosi hyödyllisinä ja rakenteistavina, ja sitten niihin, jotka vieroksuvat Exceleitä. Ja tätä voi käyttää ihan just sillä omalla tavalla. Tätä voi hyödyntää kokonaisuudessaan taulukkona, tai sitten voi poimia vain vaikka itseään kiinnostavia palasia, ja varsinkin tuossa toisen sarakkeen käytännön toteutusideoissa, niin niitä tiedän, että on tutkiskellut nekin, jotka eivät varsinaisesti Exceleistä pidä. Ja tätä saa ihan vapaasti varastaa parasta ja jakaa eteenpäin. Bloomin taksonomia on tehty täydennyksiä ja siihen on esimerkiksi lisätty aktivoivia verbejä. Ja tässä on hyödynnetty niitä. Varsinkin tiimiopettajuudessa on tarpeen kirjata näkyväksi tavoitteet ja työtavat. Sellaisissa tilanteissa voi ajatella, että käytte tiimissä läpi kaikki sarakkeet. Käydään kuitenkin sen verran läpi tätä kokonaisuutta, että tulee mielikuva. Kun tuolla ylhäällä on tuo otsikkorivi, niin siellä on siis jaettu niin, että ekassa sarakkeessa on nyt jaoteltu tämä Bloomin taksonomia, johon sitten väreillä on koodattu nämä 6 eri aluetta. Ja nekin on vielä jaoteltu pienempiin, kun tähän taksonomiaan liittyy näitä aktivoivia verbejä, niin niiden osalta on sitten laitettu omat rivinsä. Kohta selviää miksi. Sitten tuossa on toisessa sarakkeessa tämmöinen käytännön työtä helpottava silta tavallaan sitä teoriasta sinne ammatillisen oppimisen käytäntöön, oli sitten ammatillinen aine tai oli sitten yto. Niin siinä on ajatuksia, että mitä se nyt voisi tarkoittaa lähemmin, ja siinä on ihan esimerkkejä, että mitkä voisi mun mielestä sopia noin yleisesti, mutta teillä tietysti on niin kuin, jokainen tilanne on eri, ja siitä sitten soveltamaan, mitä haluaa. Jos tätä taulukkoa käyttää ikään kuin kokonaisvaltaisempaan suunnitteluun, niin tässä on sitten tuo osio työskentelymenetelmät, eli tähän pystyy sitten, varsinkin tiimiopettajuudessa voi olla hyvä miettiä sitä, että jollakin lailla kirjataan ylös, mitä tehdään. Kokenut opettaja tietysti jo, hänellä on päässänsä se, että miten minä etenen tässä. Mutta jos on uusi tiimi, niin tämän tyyppinen pohja voi olla hyvä keskustella, että minkä tyyppinen vuorovaikutus tehtävissä on, mitä on ajateltu siihen. Tai ne oppimisen ympäristöt, minkälaisia digi- tai ei-digi-ympäristöjä on. Onko ne siellä omalla oppimisalustalla vai hyödynnetäänkö opiskelijoiden omia henkilökohtaisia ympäristöjä, esimerkiksi Instagram-tilejä tai tämän tyyppisiä. Työelämä otetaan huomioon. Ja sitten, jotta tätä voisi paremmin soveltaa, niin tuo arviointisarake, vaikka se tässä nyt on varsin pieni, niin jos tätä hyödynnätte, niin siihenhän voi levittää sitten niin, että siihen mahtuu kirjaamaan tarkemminkin sitä, että minkä tyyppistä arviointia ja miten se arviointi ohjaa sitten ehkä sitä tehtävän antoa ja tehtävän tekemistä. Ja sitten mulla oli tämmöinen
muiden huomioiden sarake, siinä oli pari apukysymystä ja sitähän voi käyttää juuri sillä tavalla, kun hyväksi näkee. Ja vaikka ei sitten käyttäisi tätä niin kuin kokonaisvaltaisempaa suunnittelua, niin kokeneellekin opettajalle ja itsenäisesti suunnittelua tekevälle voi löytyä hyviä ajatuksia tämän taulukon vasemmasta laidasta ja ihan erityisesti tuosta toisesta sarakkeesta. Kun tuossa ensimmäisessä sarakkeessa on siis värikoodatusti Bloomin taksonomian mukaiset ajattelun tasot ja niihin liittyviä verbejä, on tuossa toisessa sarakkeessa annettu ehdotuksia menetelmistä ja tehtävätyypeistä, joita voi hyödyntää. Ja tässä on, mä otan muutamia poimintoja, tähän jatkuu tähän lista sitten alaspäin aika lailla, mutta tässä nyt on vain tämä alkuun muutama poiminta. Niin tuossa ylimpänä, kun on tämä luomisen taso, niin siinä on sisäistettyä ja laaja-alaista tietoa vaativia tehtäviä, ideoita. Ja ihan esimerkiksi tuossa ylimmässä suunnittele kokonaisuus, yhdistele, toteuta, niin tyypillisesti tämän tyyppisiä on esimerkiksi hackathonit, eli opiskelijoiden tiimipohjaiset ongelmanratkaisuun pohjautuvat kilpailut tai oppimistilanteen vieminen käytännön tilanteisiin. Tulee mieleen vaikka pop-up-kahvilan suunnittelu ja pyörittäminen ja sen reflektointi. Eli ne voi olla niin kuin paljon muutakin kuin tämmöisiä pelkkiä kognitiivisia, paljon toiminnallisia taitoihin liittyviä asioita sitten yhdistetty. Kokonaisvaltaista kompetenssia. No tuo saattaa tuossa seuraavalla rivillä olla jollekulle vieras termi, siinä lukee LARP, eli Live Action Role Play, eli roolipeli, jolloin pystyy sitten varsinkin tiiminä simuloimaan vuorovaikutuksessa erilaisia tilanteita. Ja tuo kolmannessa luomisen kohdassa on toisessa sarakkeessa näkyy tuommoinen kuin tulevaisuuden muistelu. En tiedä, kuinka monelle se on tuttu malli, mutta hyvällä menestyksellä sekä niin kuin opettajien koulutuksessa että opiskelijoiden kanssa sitä on käyttänyt. En nyt siihen menetelmään sen enempää ehkä tässä mene, mutta suosittelen. Se toimii sekä niin kuin semmoisena niin kuin ad hoc tässä ja nyt juttuna, tai sitten niin kuin on tehty, että opiskelijat tekee videoita tällä tavalla. Se on vaatii jo sitten aika lailla monipuolista osaamista ja yhdistelee asioita. Hyvä pariharjoitus myös opettajille moneen tilanteeseen. Sitten otetaan vielä tuolta, vaikka tuosta oranssilta yhdistele, arvioi, kohdasta, niin mä oon nyt päivittänyt taulukkoa juuri niin, että esimerkiksi tuossa oranssilla on yksi vastaus, miten voi taklata tekoälyn tuomia haasteita. Toki monesti jo se, että opiskelija kokeilee saada hyviä vastauksia promptaamalla tekoälychattia, niin se voi tuottaa sitä kakkostason osaamista, eli se sininen ymmärrä-taso ja sen kehittämistä, kun esimerkiksi haluaa opiskelijoiden tutustua sen tekoälyn hyödyntämiseen. Varsinaisen oppimistavoitteen kannalta voi kuitenkin olla fiksumpaa pyytää opiskelijaa promptaamaan eri tavoin ja ehkä eri tekoälypalveluilla tehdä pari kolme erilaista pyyntöä. Ja sitten opettaja voi pyytää, että kun opiskelijalla on useampi näitä vastauksia, niin pyytää vertaamaan ja valitsemaan näistä osuvin ja tietysti perustelemaan, että miksi juuri se vastaus on paras. Niin silloin opiskelijat joutuu perehtymään siihen tuotokseen, jonka tekoäly on tehnyt ja sisäistämään sen. Ja se heidän ajattelunsa kehittyy ihan eri tavalla. Enempää noita esimerkkejä en käy läpi. Saattaa olla, että jonkun spotta teet, että no tuotahan mä oon käyttänyt, että tuo olisi hyödyllinen. Ja jotkut teistä ehkä kuuluu johonkin eri riville kokonaisuudessaan. Sehän on kiinni, että mikä se tilanne on, miten soveltaa ja miten rajaa sen tehtävän. Niin tässä on semmoisia ideoita ja inspiraatioita. Toivon, että et näitä pystyy sitten soveltamaan siinä omassa työssä. Eli yhteenvetona
Bloomin taksonomia ja tämä työkalu tarjoaa selkeän rungon opetuksen suunnitteluun ja varsinkin tiimityössä auttaa varmistamaan, että tarjoamme opiskelijoille mahdollisuuksia kehittyä ja oppia syvällisemmin. Toivottavasti tästä on hyötyä. Tämän taulukon voi ladata itselleen sieltä omalta oppimisalustalta ja Katja opastaa, mistä se tarkalleen ottaen löytyy ja voit tosiaankin muokata sitä ihan juuri sellaiseksi kuin itse haluat. Nyt on hyvä ehkä ottaa pieni semmoinen itsenäisen työskentelyaika, eli lataa tuo taulukko, tutustu siihen hetki itsenäisesti ja pohdiskele suhteessa joko omaan työhön tai jos mentoroit muuta tiimiä, niin sen muun tiimin työhön. Ja pienen pohdiskelun jälkeen on aika yhteiselle keskustelulle tästä. Ja siinä keskustelussa jaa jokin esimerkki tai ota pohdinnan alle joku tilanne ja esittele siihen liittyvä aktiviteetti tai opiskelijan tuotos ja kerro, mitä ajattelun tasoja se on tukenut tai kysy, että miten sen voisi muuntaa ja muokata. Kysy toisilta vinkkejä, että miten muokata johonkin tiettyyn ajattelun tasoihin sopivaksi. Tehkää tämä Katjan ohjeistuksen mukaisesti Teams-keskusteluna. Kiitokset teille kaikille ja me tapaamme sitten yhdessä ensi maanantaina.